Tervetuloa Suomen sijoittajakaansa jälleen kerran uuden sijoituskästijakson pariin. Ja tällä puolella meidän ihanaa Siltasari Kympin Pool podcast studiota tuttuun tapaan meikeläinen, eli Kevin Van Dessel. Tervetuloa munkin puolesta. Tässä vieressä istuu Teemu Liila. Ja pöydän toisella puolella musta tuntuu, että sijoituskästin yleisölle hyvin tuttu ja tykätty naama, eli Suomen osakesäästöjen toimitusjohtaja Viktor Snellman. Tervetuloa. Kiitos kutsusta munkin puolesta. <laughs> Tervetuloa munkin puolesta, Viktor. Hattutempus Snellman. nyt lähdetään, siis me pureksitaan tänään, että miksi suomalainen on niin köyhä, mutta meillä on sitä ennen kaksi lämpäkyssäriä. Ja ihan ekana, sä sanoit tuossa, että sä et ole nyt lähiaikoin kuunnellut meidän podcastia ollenkaan, niin mitä tärkeämpää tekemistä sulla on nyt mukaan ollut? Mä oon ollut Okay. Noniin, se toimii. Oliko se rentouttava loma? Oli ihan, ihan tosi hyvä, hyvä loma. Meillä on siis kotona nyt viisi ja puoli kuukautinen poika, poikavauva, niin tota, hän on vienyt kaiken, kaiken huomioon mun lomalla että yhdessä vaimon kanssa. Että. Oliko se niinku sit oikeasti lomalla vai oliko se, kyllähän se Vähän työstä käy, että jokaiselle, jokaiselle tota, vanhemmalle oli hän sitten tota, yksinhuoltaja tai isommassa tiimissä niin hatun nosto minulta kaikille, että nyt kun tämän kokee itse, niin onhan tämä vähän erilaista kuin katsomusta huudellessa. joo, joo, että sä kun meet mammikselle tai pappikselle, niin äkkiäkö sä siinä väitöskirjan pyöräytät loppuun, kun se baby nukkuu koko aika ja niin edespäin. Helppo homma. Onko se nyt tullut sellaista empatiaa, kuin, kun bussis itkee vauva? Koska musta tuntuu, että mua ainakin suunnattomasti järsittää, jos bussis itkee vauva. Onko se nyt silleen, että sä ymmärrät vihdoin sen tuskan siellä vanhemmalla. Ei mua ei ole kyllä ihan hirveästi se silleen vaivannut. Että... Okei, no ehkä sitten mä vaan mulkuta. <laughs> Jotain kuin se vaivaa, vaivaa mua. Mut, joo, tota, kuten todettiin, niin temppu, Miltä tämä niin saavutus tuntuu ja miten sen, niin kun, kuinka korkealla se on sun henkko saavutuksissa? Joo, siis tämä on öö, ykkösenä, ykkösenä niin mun sijoitus ura taipaleella, että kakkosena tulee arvopaperin kanssa. Ei oo, ei ole. Tiedätkö, mikä on sun kakkosena? Sun kakkosena on se sijoituskästin toinen. Järäilymä muistaa teille. Eli kolmantena oli mikä? Arvopaperin kansi. Kansikymppä poikana pari vuotta sitten. Kyllä, sekin on ihan kova. Ennen kuin me mennään itse asiaan, eli miksi suomalainen on köyhä, niin pikainen kaupallinen tiedote Aarnilta ja meikäläisellä tuttu kello Sirius Pähkinäpuu täällä tänään kädessä. Ja meikäläisellä Loihi Eben kello. Ja mä en tiedä, sä tulit tänne ei Arnin kello ranteessa, vaikka sä oot joskus katsonut meidän jaksoja ja, ja oot nähnyt, että meillä on nämä ranteissa. Mä en tiedä miksi ihmeessä, nyt mm. mä ajattelin, että me totta kai korjataan tämä asia. Parempaa kelloa ranteessa, eli siinä on Sirius Visakoivu. Ah, okei. Okay. Tämä on tosi, tosi hieno, hieno kello. Ja tuota, kello miehenä niin arvostan tätä elette suuresti. Ja. jos haluatte shoppailla Arnilla, niin käyttäkää Arnilla koodi sijoitus 15. Saatte sieltäkin miinus 15 prosenttia alennusta ja nyt. Me voitaisiin tehdä silleen, että kaikki, jotka liittyy osakesäästöjen jäseneksi elokuun loppuun mennessä, niin tota, sijoituskästin koodilla osallistuu tämän kellona. Oikeasti. Eli nyt toi on, kova. Kymmenen kangaskassi arvonnassa. Hei, näytetään nyt tämäkin pois. Eli meillä on Onko on näitä se kaksi se on tää? Mulla on väärinpäin. Eli sijoituskästin kymmenen kangaskassia plus Arni Visakoivu kello ja me arvotaan nämä kaikkien elokuussa Suomen osakessa ja heinäkuussa, ketkä kerkes jo liittyy, mutta nyt vielä elokuun aikana liittyneiden kesken. Mutta käyttäkää koodi sijoituskästi kampanjakoodi kohdasta, niin olette mukana arvonnassa. Pitäisikö tehdä vielä silleen, että otetaan ne me kolme ja sitten Pari-kolme onnekasta arvotaan ja mennään yhdessä syömään lounasta ja juttuja osakkeista. Joo, toi eli, olisi kova. Eli se no. on vielä yksi palkinto. Joo. Noniin. Noniin, meillä on niin, monta. Nyt on palkinto. ihan hirveä, hirveä setti. setti. Eli nyt ehdottomasti käykää liittymässä Suomen osakesäästöjen jäseniksi. Ihan vaan niiden etujen takia, mutta myös näiden huippupalkintojen takia. Ja muistakaa koodilla sijoituskästi, niin osallistutte näiden kaikkien tuota palkintojen arvontaan. Mutta nyt siihen päivän pihviin. Eli miksi suomalainen on köyhä? Ja yksi tärkein, ellei niin kuin, niin yksi tärkeimmistä, ellei ihan tärkein asia niin kuin sun talouden kannalta on omistaminen. Eli jos nyt miettii inflaatiota, niin 63 prosenttia kaikesta ostovoimasta katoaa 50 vuoden aikana, jos inflaatio on se 2 prosenttia, mitä mm. nämä keskuspankit tavoittelee. Ja pankkitalletuksissa rahan makuuttaminen, niin se on niin kuin tyhmintä, se on riskialtteinta, mitä voi periaatteessa tehdä. Eli Viktor, Suomen osakesäästöjen toimitusjohtajana, niin millä tasolla tämä omistajuus on Suomessa sun mielestä? Se menee koko aika parempaa suuntaan. Aloitetaan okay. positiivisesta. Et jos me mietitään sitä, että tällä hetkellä ensinnäkin meillä on ihan huikea määrä sijoittamisesta ja omistamisesta niin kun puhuvia tai esiin tuovia niin podcasteja, talousmediassa on enenevässä määrin, ihan tavismediassakin on enenevässä määrin sijoittamista ja taloutta. Meillä on, ö, nykyään se on nyt, eli entinen Tatja Nuoret niin, tota, järjestää tämmöistä sijoittajakoulua sun muuta. Me koko aika mennään oikeaan suuntaan ja nythän Pari vuotta takaperin, kun lanse, lanseerattiin ajatus vauvan osakesäästötilistä, jonka asiantuntija Ylellä tuntuu olevan Kevin, niin tota, jos se menee eteenpäin ja maaliin, niin meillähän tulee sitten niinku kokonainen sukupolvi, jotka omistaa jotain. Mm. Mutta ehkä se niinku tausta, mikä meillä on, niin mehän ollaan verrattain nuori Yhteiskuntaa, että me loppupeleissä me ollaan agraari, agraarikansaa tämmöisessä vähän isommassa mittakaavassa. Että me, mm. Meillä ei ihan hirveän paljon tämmöistä kolonialismin aikaa eletty täällä, täällä Suomessa, paitsi Ruotsin kolonialismi ja Venäjän kolonialismin mm. aikaa. Et meillä ei ole ehtinyt vielä kertyä sitä ylisukupolvista vaurautta. Kyllä. Ehkä tämä on niin kuin taustatus siihen, että miksi meillä ei ole ihan hirveästi varallisuutta. Ja toinen on ehkä se, että meillä ei ole sitä osaamista, että oletteko te pelannut monopolia? Mm, mm, joo, kyllä. Mitä te teette, kun te saat sen rahan käteen? Te ostatte jotain, eikö me ostetaan niin? kaikki, mitä Kaikki, mikä lähtee tulee. irti. Kyllä. Kuinka moni voittaa monopolin sillä, että se menee vaan sitä tuota, pelilautaa ympäri ja keräävää rahaa käteistä? Ei, kukaan ei ole ikinä voittanut siltä. Ai vitsi. Mutta silti me kuitenkin tehdään niinku Välillä jotkut meistä tekee silleen, että mm. me niin pankkitileillä on niin yli 100 miljardia euroa. Jotkut vaan, niin kuin, mä tiedän monta ihmistä, jotka on niin palkkatuloista säästänyt niin pankkitilille 60 tonnia. Sitten ne vaan, niin mitä mä tekisin tällä? 60. Ja asuu asu vuokralla ja mm. on autoa ja niin edespäin. Sitten ne vaan niin miettii, että no, tämä on pahan päivän varalla ja niin edespäin. Mm. Ja sitten kuitenkin se... Omistaminen on se, jolla sä saat sitä korkoa korolle tuottaa mm. pikkasen enemmän kuin pankkitililtä tai määräaikaistalletuksesta tai niin edespäin. Kyllä, varmin tapa menettää rahaa, nimenomaan ostovoima, joka on se ainoa oleellinen asia, on olla sijoittamatta. Kyllä, ellet sä, no riippuu mihin sä vie, niin kuin viittaat sillä ostovoimalla, että jos, tota, jos sä ostat jäätelöä, niin ja jäätelön inflaatio on 10 prosenttia, niin sitten totta kai suostovoima laskee sen joku kymmenisen prosenttia. Mm. Mutta jos on, niin kun, joku toinen omaisuuserä tai joku toinen kulutusluokka, vaikka osakkeet laskee 10 prosenttia, siinä aikana kun se all in cash. Mm itse asiassa on kasvanut. Niin, totta kai, Aja. mutta nyt puhutaan pitkästä juoksusta, Viktor. Eli, Aja. eli tuotto-odotukset on positiiviset. Tämä jakso on pointti, meidän pitää nyt kannustaa, <laughs> kannustaa sijoittamista, älä käännä takia. Jep, tota, äh, sä mainitsit sen vauvojen sitä tilin, se on musta ihan mielenkiintoinen aihe, niin haluatko sä vähän sille avata sitä ideaa, jos se on jollakin ihan niinku täysin ufo-konsepti? No, Mennään, mennään, pari vuotta taaksepäin. Meillä oli tuota, työ- ja elinkeinoministeriö asettanut tämmöisen tuota, omistajuuden työryhmän, jota veti Juha Sipilä. Ja sitten tässä työryhmässä mietittiin, että minkälaisia keinoja olisi edistää omistajuutta Suomessa. Ja yksi tämmöinen elementti oli sitten vauvan osakesäästötili, eli käytännössä jokaiselle vastasyntyneelle luokkaa äitiyspakkauksen yhteydessä tai, tai Siinä vaiheessa, kun sä saat sotun ja sulla on nimi, niin sit sulla avattaisiin niin osakesäästötili ja sitten valtio tekisi sinne pienen talletuksen. Silloin puhuttiin jostain 300 eurosta, nyt puhutaan 500 eurosta. Ja sitten vanhemmat hoitaisi sitten sitä sijoitustoimintaa siellä osakesäästötilin sisällä. Okei. Okay. Ja tota. Tämä on niin kuin ehkä se tarina siinä taustalla. Ja sitten jossain vaiheessa oli tämmöistä, että valtio voisi suoraan omasta salkustaan siirtää jotain Solidiumin tai valtioneuvon kanslian omistamia osakkeita pikkasen sinne. Ja tämähän on tota, tosi nerokas, nerokas juoni saada kansalaiset sijoittamaan ja ottamaan, ne vanhemmat ottamaan selvää sijoittamisesta, mm. koska siinä äitiyspakkauksen mukana tulisi jonkunnäköinen sijoitusopas, joku sellainen niin kuin perusteos, näin sä lähdet liikkeelle. Mm. Otat näistä asioista tälle ja tälleen selvää. Ja mun mielestä on ihan, ihan mielenkiintoinen ajatus ja mä odotan innolla, että mitä, mitä tuota eduskunnassa lähdetään tätä, miten sitä lähdetään edistää. Joo, mm. toi, on, toi, on, tosi mielenkiintoinen ja mä muistan, että pidit joskus esitelmän LUT yliopistolla samaan aikaan, kun me pidettiin ja sä näytit semmoisen graafin suomalaisista sijoittajista. Ja siinä oli semmoinen yksi piste, jonka jälkeen se kulma, niin on lähti nousemaan. Se oli osakesäästötilin niin perustaminen Suomeen mm. tai se konsepti niin tämähän voisi olla semmoinen toinen selkeä mm. kiintopiste, että tämän jälkeen nyt saadaan taas uusi tämmöinen boosti siihen Kyllä. No, varsinkin, jos Suomessa vaan voi syntyä joku 40 000 vuodessa, 30 000, mm. 000 vuodessa, niin se, jos meillä tällä hetkellä on joku miljoona sijoittajaa, osake, niin osakkeenomistajaa Suomessa, ja sitten me yhtä tai arvo tai osakesäästötilin niin kuin, omaavaa sotua on Suomessa noin miljoona, <coughs> jos ollaan nyt tosi täsmällisiä. Niin jos me saadaan siihen se niin kuin, mitä kolme prosenttia tälleen mm. lisää, niin onhan se aika paljon. Joo, on. Jos miettii nyt, että me sitten saataisiin tämmöinen niin kuin suurempi potti suomalaisiin sijoittaa, niin millaisia kansantaloudellisia vaikutuksia tai mitä merkitys sillä sitten niin kuin olisi? No, totta kai Ainahan kun miettii sitä, että tulisi osinkoa tai tulee myyntivoittoa, niin sitä valtio ottaa sen pienen siivunsa siitä, ottaa omansa aika pois eli mm. verotulot kasvaa niin kuin hetkellisesti öö, tai sillä hetkellä, kun se voitto realisoituu no, tämän, tämän ne. omistajan osalta. Sitten jos me mietitään, että meillä kuitenkin on tämmöisiä verokuoria, osakesäästötilikin on tavallaan verokuori, rahasto on verokuori, että sen rahaston sisällä pystyy salkunhoittaja ostamaan ja myymään mitä haluaa mm. ilman välittömiä veroseuraamuksia, niin tavallaan se pitkällä juoksulla, mitä enemmän me omistetaan, niin sitä enemmän se korkoa korolle efekti on. Ja siinä vaiheessa, kun nämä realisoidaan sitten siellä joskus, oli se sitten perintöverotuksen kautta, oli se sitten myyntivoittoverotus tai osinkoverotus, niin sittenhän se valtion verokertymä, passiivinen tulo valtiolle, kasvaisi mm. Mm. hiljalleen ja enenevässä määrin. Ja, tuotta, joku laskelma oli tämmöinen, että, että jos edes puolet meidän ä, tileillä olevasta rahasta, eli noin 50 miljardia, menisi pörssiin, niin mm. sitten muistaakseni se menisi näin, että meidän niin se menisi positiiviseksi pitkästä Kyllä. aikaa. Oho. Ja jos vähän päivittää just, että miltä kotitalouksien toi varallisuuden allokaatio näyttää, niin pankkitalletuksiin, niin kuin sanoit, yli 100 miljardia, 111 miljardia, mutta osakkeissa on vain 45 miljardia, rahastoissa mm. 38 miljardia. Siellä on ihan selkeästi varaa niin kuin nostaa mm. tuota painoa vaikka sillä 50 miljardilla ja silloin olisi ihan mm. jäätävät niin kuin kansantaloudelliset Mutta mitä sitten, jos se tulee kaikki kerralla? Yhdessä viikossa vaikka Suomen pörssiin, niin mitä sitten? No se, se, se voi vähän vaikuttaa osakkeiden arvostuksiin. Ehkä se ei, ehkä se ei sit näin tapahdu ja ehkä se ei olisi toivottavaa, mutta vauvojen osakesäästötili ja tämän tyyppiset ratkaisut, mm. niin ehkä ne sitten pitkällä juoksulla vie meitä sille kuuluisalle ruotsin tielle sitten. Mm. Niin, voi olla. Kyllä. Nyt me voitaisiin hyppää vähän dioihin, koska sä olit meille niin ystävällinen, että sä äh, rakensit meille vähän havainnollistavia informatiivisia graafeja suomalaisten sijoittamisesta. Ja ensimmäisenä meillä olisi täällä niin omaisuuslajit, eli mihin me suomalaiset oikein sijoitetaan. Ja eniten me tykätään sijoittaa pörssiosakkeisiin, mm -hmm. sit sijoitusrahastoihin ja jne. Siellä tulee kaikki velkakirjat johdannaiset perässä. Sen, me, sen verran mä vielä täsmennän, että nämä on meidän jäseniä. Joo. Se on aika hyvä koonti kuitenkin. Mä veikkaan. tai mitä no, sä veikkaat, että päteekö se kuinka hyvin koko Suomen kanssa. No jos, jos me mietitään, että koko Suomen kansa, niin onko sadalla noin sadalla prosentilla osakkeita? – Ei ole, mutta onko eniten pörssiosakkeita ja sitten tokaksi niitä rahastoja, niin öö, se, ei, niin, ei se, kun se itse asiassa pitää paikkansa, koska 45 miljardia oli osakkeissa ja rahastoissa 38. Tota, – jos me katsotaan, Tilastokeskuksen aineistoa niin ykkösenä varallisuusseränä meillä kaikilla, niin kuin, tai kansakuntana eri ikäruokilla on oma asunto, oma pääasiallinen asunto. Sitten Sen jälkeen tulee muut reaalivarat ja siellä tulee metsä, kiinteistö, niin kuin sijoituskiinteistöt ja, ja. ja autot ja kellot. Hieno taarin kellotkin löytyy sit sieltä ja niin edespäin. Ja sitten vasta sen jälkeen tulee rahoitusomaisuus. Ja sitten siellä rahoitusomaisuudessa on se 110 miljardia tilirahaa ja sitten nämä tota, osakkeet, rahastot, Joo. ETF:t ja vastaavat. Että et se niin kun, kaikista tuottavin omaisuusluokka, eli osakkeet ja rahastot, niin se on niin kun, hyvin, hyvin, hyvin pieni siivu siitä kokonaisuudesta, joka meidän niin kun, kansalaisten varallisuus, tai missä meidän kansallinen kansalaisten omaisuusallokaatiossa, on se hyvin, vitsi, huomaa, että on kesäloma kyllä ihan on, että ei osaa enää puhua. Ja sitten jos me mietitään sitä, että se suurin omaisuusluokka, joka on omassa portfoliossa, on se oma pääasiallinen asunto ja mitä se tuottaa pitkällä aikavälillä, mä väitän, että vaikka se on huomattavan hyvä omaisuusluokka nimenomaan sen velkavivutusmahdollisuuden vuoksi, ja meillä on ollut tosi pitkää edullista vivutusmahdollisuutta mm. asuntolainoissa esimerkiksi, yep. niin pitkällä aikavälillä, kun me otetaan huomioon sitten kaikki korjausinvestoinnit ja vastaavat, niin se on käytännössä inflaatiosuojattua omaisuutta. Okay. Eli sen arvo ei kasva sitten jos sä rupeat saamaan siitä kassavirtaa, eli sä laitat sen vuokralle, niin sitten se on jo ihan eri tarina. Mm, kyllä. Mitä mieltä sä oot nyt siitä, kun pörssiosakkeita on, tai pörssiosakkeisiin allokoidaan enemmän kuin rahastoihin. Onko tämä sun mielestä hyvä suhde, jos me mietitään suomalaista sijoittajaa, tekeekö suomalainen sijoittaja niin hyvin ylituottoa, tai teidän jäsenet niin hyvin ylituottoa, että on järkevää sijoittaa sitten rahoitusomaisuutta enemmän osakkeisiin? Tämä on hyvä kysymys. Öö, eihän se ole yhtä mielenkiintoista omistaa rahastoja. Ei, jos, missään jos sä ei. mietit, että sä saat siitä sen niin kun hyvän vuoristoradan siinä suorassa osakesijoittamisessa mukana ja sitä jännitystä, ei tarvitse käydä edes veikkauksen pisteellä, että saa jännitystä elämää tänä päivänä. Ja sitten ennen kaikkea sä opit kun sä ostat osakkeita, niin sä rupeat seuraamaan sitä yritystä ja sit sitä taloutta laajasti. Ei rahastosijoittajilla ole välttämättä samanlaista intressiä seurata. Et se on semmoista enemmän passiivista sijoittamista. Osakesijoittaminen on vähän aktiivista. Mm. Ja mä en nyt lähde sanoa, että toinen on parempi kuin toinen. Ne on erilaisille sijoittajille. Ja mullakin on rahastoja. Et vaikka mä oon osakepoimia sydämeltäni, niin, niin totta kai mulla on niin automaattiset ETF-säästöt, vaan niin ne vaan juoksee, koska jos joku kuukausi ei ole mitään ostettavaa, niin ainakin mä saan jotain keskimääräistä tuottoa jostain, jostain indeksistä. Ja sitten jos miettii, että menee osakepoimintaa harrastaa jostain Vietnamin pörssistä tai jotain vastaavaa, niin sitten mä ehkä luottaisin johonkin rahaston mm. tai tämmöiseen tuota, portfolio siihen. Joo. Mä spottasin, että tuolla ei ollut kryptovaluuttaja ollenkaan, niin Onko ne nyt ilmestynyt jo niinku relevanttina omaisuus omaisuuslaina teidän jäsenten joukossa tai suomalaisten joukossa? Mä luulen, että osa on erityisesti nuoret niin näistä vastaajista tässä kyseisellä slaidella niin tulkinnut, että tämä valuutta pitäisi sisällään kryptovaluutat. Mm. Okay. Mut me ollaan tehty myös sijoittajabarometritutkimus ja tuossa, olikohan viime vuonna me laitettiin sinne ensimmäisen kerran tota, ö, Yhtenä, yhtenä tota, että oletko sijoittanut, onko sijoitusmäärä tässä kasvanut, laskenut viimeisen puolen vuoden aikana. Niin tässä meidän vastaajajoukossa muistaakseni 10 prosenttia totesi, että he ovat jossain vaiheessa sijoitusuransa tota, sijoittanut kryptovaluuttoihin tai kryptoihin. Okei. Okay. Mielenkiintoista. Kyllä. Mennään vähän eteenpäin. Tämä on mielenkiintoinen jakauma, tämä miten tämä jakautuu miesten ja naisten välillä. Nimittäin meillähän on siis paljon dataa. Siitä tulee tosi monesta lähteestä ja oikeastaan kaikki sanoo, että naiset on parempia sijoittajia kuin miehet. Ihan ensiksi Viktor, pystytkö allekirjoittamaan, että tämä vielä pitää paikkansa? Käsittääkseni akateemisessa tutkimuksessa on todettu, että naiset naisten sijoitukset niin kuin performoi paremmin kuin mm. miesten. – Tämä on niin kuin ikään kuin käänteinen siihen nähden, että jos miettii, että miehet on hyvin paljon itsevarmempia myös mm. kyselytutkimusten mukaan sijoittaa ja ylipäätänsä he kokee aina sijoittamisen vähemmän riskialttiina kuin naiset. Mm. Naiset silti sijoittaa paremmin. Ja Naisomistajia on sekä kansainvälisesti että Suomessa tosi paljon vähemmän kuin miehiä. Tässä näkyy nyt teidänkin jäsenistä. Niin Osakkeenomistajia. Onko nämä suomalaisia no niin, on nyt kaikki suomalaiset? No niin, nämä on nyt kaikki suomalaiset. Kiitos. Eli kaikista suomalaisista naisomistajia mm. on 34 prossaa ja ä, miesomistajia 66 prossaa, eli noin niin kuin kolmasosa vaan osakkeenomistajista on naisia. Niin minkälaista muutosta tällä saralla on nyt nähty? Niin kuin ihan lähiaikoina ja onko se ollut positiivista sun mielestä? Tämä on mun käsittääkseni kasvanut hiljalleen, tai siis tasottunut. Joo. Lähestynyt sitä noin 50-50 jakaumaa, mikä tuota, meillä Suomen yhteiskunnassakin on miesten ja naisten välillä. Silloin kun mä aloitin kolmisen vuotta sitten osakesäästöjen toimarinen, niin mulla on mielikuva, että silloin toi oli 32 prosenttia toi naisten osuus. Et se on niin kuin okay. hivuttautunut ylöspäin. Sitten meillä on semmoisia hiljaisia signaaleja, kun katsotaan esimerkiksi osakesäästötilien, Euroclear julkaisee osakesäästötilien ikäjakaumaa myös, että niiden osakesäästötilien lukumäärää ja sitten kuinka paljon siellä on varallisuutta sisällä. Ja sitten sieltä me huomataan, että, että alaikäisillä, eli tytöillä ja pojilla, niin se on suuri, se on 50 niin aika lähellä 50 -50. Se hmm. jakauma, joka viittaisi siihen, että meillä vanhemmat on aika valistuneita, että et, ei ole sitä, että et, jos meillä on vaikka, ö, mikähän nyt olisi hyvä esimerkki, no mä en nyt keksi mitään hyvää esimerkkiä, mutta käytännössä siis jos jossain perheessä ollaan niin valistuneita, että avataan muksuille, muksuille osakesäästötili, niin sitten se on hmm. hyvin todennäköisesti, ei ole väliä, että onko se tyttö vai poika. Niin, niin kyllä. Ja hiljalleenhan se sieltä sitten tulee 50-50 jakaumaan. Mm. Joo, se, se, olisi kyllä, se, olisi kyllä, hyvä homma. Osaatko sä kommentoida, että miksi naiset on parempi sijoittaa kuin miehet tilastollisesti? No Teemuhan sitä vähän, vähän tuossa jo tota, sivussa, että miehet on vähän semmoisia mm, ylioptimistisia, yli hönöjä. Opportunistisia. <laughs> niin. Ja tota... Käsittääkseni se on vähän silleen, että syy minkä takia esimerkiksi tässä naisten varallisuus siellä sijoitustileillä on pienempi kuin miesten, niin tota, johtuneen siitä, että naisille ilmeisesti on tärkeämpää pitää huoli, että perhe voi hyvin ja ne käytännössä panostaa sit siihen, että ainakin on niinku ruokaa pöydässä ja lapsella on hyvät vaatteet ja niin edespäin. Mm. Sitten toisaalta... Tässä myös näkyy vähän se, että naiset kuitenkin on enemmän matalapalkka-aloilla eikä jää sitä sijoitettavaa varallisuutta niin paljon. Jep. Ja kun naiset lähtee sijoittamaan, niin ne hyvin paljon todennäköisemmin kuin miehet ottaa kirjat käteen ja lukee siitä aiheesta useammankin kirjan, käy jossain sijoituskurssilla, esimerkiksi osakesäästäjät järjestää sijoittamiseen liittyviä peruskursseja kaikille jäsenille, löytyy ilmaiseksi webinaarin muodossa tai tuommoisessa tota, sähköisessä muodossa meidän sivuilta. Ja naiset ottaa asioista huomattavasti paremmin selviä Ja sitten ne aloittaa maltillisesti ja ne mm. katsoo ja ne harjoittelee sitä toimintaa systemaattisesti. Miehillä on vähän enemmän ehkä semmoinen all-in ja kaikki tämmöiset pumtsi mm. Ja tämä nyt, kun tämä on laskenut 50 prosenttia, niin se on pakko nousta 100 prosenttia ensi viikkoon mennessä ja Joo. niin edespäin, Joo, meillähän täällä olikin tätä naisten ja miesten salkkuvertailu, jota voidaan katsoa. Ja jos tämä lähteestä mä just luin, että keskimäärin niin kuin nainen perehtyy enemmän. Että siellä netistä jonkin, jonkun lähteen mukaan, jota mä en nyt valitettavasti muista, mutta kuulosti just samalta, mitä itsekin tuossa sanoit, niin yleensä naiset on niin parempi hajauttamaan ja niillä on vähemmän riskisiä omistuksia, niin kuin tässä naiset vasemmalla miehet oikealla tyypillinen suomalaisen osakkeenomistajan salkku ja sitten kolme, niin naiset käy myös vähemmän kauppaa. Eli tällainen ostaja pidä strategia on sitten niin kuin suositumpaa. Tehdään harkittuja liikkeitä. Niin. Onko nämä harkittuja liikkeitä? Marimekko, Nordea, Stockman, Musti, Elisa, Fiskars. Niin, nämä on tämmöisiä vahvan brändin yhtiöitä. Eikö se ole? Kyllä. On. Ja niin kuin kun kuluttaja nimenomaan kuluttajaliiketoimintaa. Mm. Ei niinku, sit tuolla oikealla puolella on tosi paljon enemmän niinku semmoista boom to boom ja niin kuin techno ja niinku B2B-toimintaa mm. ehkä enemmän. Ja. Eli on siinä aika, aika selkeä ero. Mä oon, mä oon jostain kuullut ja tota, kohta näitä sitä menee liikaa johonkin miesten ja naisten väliseen vertailuun, <laughs> mutta, <laughs> mutta, <laughs> mutta <laughs> tota, Eikö että, Miksi näitä jo otsikosta, että miksi suomalainen on köyhä? No se on, se on kyllä totta, mutta öö, mä oon jostain lukenut tai kuullut, että niin kuin, naiset on lähtökohtaisesti enemmän kiinnostuneita niin kuin, ihmisistä ja miehet olisivat lähtökohtaisesti enemmän kiinnostuneita niin kuin, asioista, niin kuin mm -hmm. vaikka koneista ja tekniikasta, tämmöisestä. Niin, eikö se vähän niin näyttö tuossa sijoituseroissakin siinä niin kuin, tavassa ja strategiassa sijoittaa, että naiset sijoittaa just marimekkoon ja tämmöisiin tavallaan, mitkä niin kuin, liitetään niin kuin, ihmisen arkiin, elämään ja miehet on missä on niin siistiä teknologiaa ja makeita niin innovaatioita. Mm. Niin, so, tämä on hyvä, hyvä, kysymys. Voi olla näin. Joo. Voi olla. Mehän, meillähän on kaikkea semmoinen pieni, niin mikä bias, vinouma Joo. meidän niin kuin, toiminnassa. Et se, mikä on meille tuttua, niin me suositaan sitä. Jos sulle on vaikka teknologia tosi tuttua, et vaikka, vaikka tota, tai jotain vastaavaa. Ihan, niin ihan sit, asiantuntija. Niin, niin sittenhän sä tota, menet syvemmälle ja syvemmälle siihen kaninkoloa ja löydät sit sieltä niitä yhtiöitä, joita sä haluat ostaa. Tämä mm. on ehkä vähän huono esimerkki. Meillä ei mitä mitään muita kuin Coinbassit ja vastaavat, jotka on pörssilistattu. Tai sitten jos, jos Teemu on fanittaa hirveästi urheiluun, niin sitten mm. siellä on niin ja Under Army ja vastaavaa. Ja sitten sä menet toiseen kaninkoloon ja rupeat suosia siellä niinku niitä tiettyjä yhtiöitä. Ne. Ja tähän väliin ihan pikainen kaupallinen tiedote, jonka tarjoaa Nextdoor. Jos sä et ole vielä ottanut ilmasta pitkään 45 päivän kokeilujaksoa haltuun, niin tee se nyt. Kaikki Suomen parhaat ja no toki ulkomaalaiset, mutta parhaat äänikirjat, mitä sä voit kuunnella, löytyy Nextorista sijoittamiseen liittyen esimerkiksi Seppo Saarion pörssiraamattu, Heikki Keskivälin tähtäimessä osakkeet ja paljon monia muita ihan huikeita kirjoja. Niin tsekkaa tuosta meidän jakson kuvauksesta linkki ja ota 45 päivää, eli pidennetty kokeilujakso itsellesi haltuun. Kyllä. Nyt vaihoin tähän taas meidän taustalle dia ja podcast-kuulijoille avaan. Eli täällä on meidän suomalaisten lempitunnuslukuja nyt näkyvillä. Ja aihe, miksi suomalainen on köyhä, niin nyt sitten ehkä, että miksi suomalainen on huono sijoittamaan vai hyvä sijoittamaan. Eli täällä nyt näkyy lempitunnusluvut ja osinko tuotto on Suomen osakesäästäjien tilastoissa ainakin ollut lempitunnusluku. Sitten tulee klassikko PE-luku. PB-luku, sitten velkaantuneisuuteen liittyvät tunnusluvut ylipäätänsä ja sitten niinku kassaan tai varmaan kassavirtaan liittyvät tunnusluvut. Niin Viktor, mikä on niinku sun lempitunnusluku? Ja jos, jos lähtee tuosta tosinko tuotosta, mikä on niinku meidän kansan lemppari? Se on ihan selkeä juttu. Niin pidät sitä järkevänä niinku pohjana? sijoituksille ja tutkitaan sitä niinku osinkotuottoa. No tämähän on tämä osinko on kaikkien oppikirjojen tuota, malli esimerkki siitä, että miten mennään metsään. Et jos osakkeen arvo on yhtäkkiä puolintunut ja la, niin kuin edelliseen osinkoon verrattuna, irronneeseen osinkoon verrattuna, osinkotuotto on tuplannut, niin onko se, onko se niin kuin vielä solidilla pohjalla se firma ja onko yep. se niin osinko solidilla pohjalla. Osinko tuotto ehkä öö, se on hyvä mittari silloin, kun se osinko on kasvavalla pohjalla, jos haluaa osinkosijoittaja olla ja ennen kaikkea sitä, että se pitkä track recordi siitä osingon maksamisesta. ei voi maksaa, jos tehdään monta vuotta putkea turskaa. Siinä mielessä tämä on hyvä mittari siihen, että Yrityksellä on niin kuin, varaa, se niin kuin, tekee tulosta ja silloin on vielä varaa kassasta maksaa sitä osinkoa. Et siinäkin mielessä osinkotuotto kulkee vähän käsikädessä tämän niin kuin, kassaan liittyvien tunnuslukujen kanssa. Pitäisikö mm -hmm. se katsoa vähän pidemmällä aikavälillä sitten vaikka, että minkälainen silloin sillä osinkotuotolla on ollut sen sijaan, että katsoisi sitä viime... Niin kuin, tilikauden osinko tuottaa ja sitten kurssi mm. puolittuu, koska liiketoiminta mm. tuhoutuu alta. Ja sitten se on mm. silleen, että onpas tässä 15 prosentin osinko tuottaa, että on hyvä sijoitus. Niin, ja sitten jos miettii, että vähän ekstrapoloi, nyt tuli tietysti hieno termi, <coughs> tuota, katsoo <coughs> tulevaisuuteen, <tos> niin tuota, jos meillä vaikka tänä vuonna Nordea maksaa euron, tai ensi vuonna Nordea maksaa euron osinkoa ja osakekurssi on kymppi, ja meillä korkotaso, josta Nordea hyötyy, lähtee laskuun, niin onko se euron osinko enää niin kuin vakalla pohjalla, mm. jos korkotaso on 2 prosenttia tai neljän sijasta niin kuin seuraavan kolmen neljän vuoden aikana. Mm. Ja tota, se on ehkä se, aina pitäisi katsoa vähän taaksepäin, mutta ennen kaikkea tulevaa, tulevaisuutta kohti. Joo. Sitten näistä ehkä tämä äh, tulostuottoluku, eli verrataan osakekurssia äh, osakekohtaiseen tulokseen, niin se ehkä kertoo siitä, että kuinka kallis yhtiö on. Eikö, eikö tämä on nyt se, se vähän, on simppeli. Se, se on tosi simppeli. Jos P-luvun kääntää käänteisluvuksi, niin sanotun tulostuoton. Toi on itse asiassa oikeastaan aika näppärä eli mm. kun kääntää sen kympin niin PE yksi jaettuna kymmenelle kymmenen prosenttia. Jos kuvittelee, mm. että se niin tulos pysyisi samana, niin totta kai sieltä sitten verot vielä pois. Tai no jos, hetkinen, Nettotulossa on tulos verojen jälkeen, niin silloin se toimii, mutta sijoittajan omat verot vielä pois, niin siitä näkee sen periaatteessa mm. sijoittajan tuotto-odotuksen. Joo, ja sitten tämä on, kun sä lasket PE-luvun, niin se niinku, peukalosääntö että näin monessa vuodessa tämä osake maksaa minulle itsensä takaisin. Joo, kyllä. Sitten tämä taseeseen ö, tai oman pääomaan liittyvä price-to-book-luku, niin sekin kertoo osaltaan siitä, että onko niinku, tämä – kallis tai ei, mutta se kannattaa aina suhteuttaa sitten oman pääoman tuottoon. Hmm. Et joku kone, jolla perinteisesti price to book on jossain ja paper eloku on jossain ihan taivaissa, niin siellä kuitenkin se oman pääoman tuotto on aivan niin kuin huikealla tasolla. Niin se, se kulkee usein käsi kädessä näin. Tuolla ei ja. ole ollenkaan oman pääoman tuottoa. Ei ole se, on, se, on, se on jännä, koska sehän on aika semmoinen niin fundamentaalisen tärkeä asia, mitä katsotaan, kun mietitään Joo. sijoituskohteita. Voi olla, että me ollaan kysytty sitä, mutta mä oon vaan jättänyt sujuvasti sen pois, kun se ei tue mun teesiä. Itse asiassa mä huomaan, äh, puuttuu tuossa kassan, kassan liittyvistä tota tunnusluvuista seuraava olisi ollut muut mittarit, esim. ESG tai, tai joku tämmöinen. Uh -huh. tämmöinen niin ESG-tunnusluvut ja se, se, sitä ei esimerkiksi tämmöisiä pehmeitä, äh, lainausmerkissä pehmeitä puolia, niin tota, ei ihan hirveästi siis seurata meidän sijoittajien, äh, suomalaisten sijoittajien keskuudessa. Et kyllä toi Osinko ja PPR ja Price to Book, ne on kyllä ehkä se niin kuin pyhä kolminaisuus, mm. johon, johon suomalaiset sijoittajat kiinnittävät huomioon. Mutta siis näissä jokaisessa yhdistyy vähän se, että mikään ei yksinään mm. toimi. Kaikki pitää suhteuttaa johonkin ja nyt jos miettii klassista arvosijoittamista, että et sijoitetaan alhaisen PB- tai PE-luvun yhtiöihin, mutta sä et huomioi, että paljon se pystyy tehdä omalle pääomalle. Mm. Ja sanotaan sitten vaikka, että jos joku katsoo, että tällä on ihan hävytön sadan prosentin oman pääoman tuotto täällä, mm. mutta se unohtaa katsoa, että price to book luku on 37, jolloin mm. se tuotto-odotus on aika Pieni on niin tolleen, jos miettii vaikka oman pääoman tuotto jaettuna Price to Book tuotto-odotuksella, joka itse asiassa muuten on oikeastaan, jos niitä ei oikaista, niin täysin sama kuin se tulostuotto, eli PN-käänteisluku, sehän tulee ihan matikan pohjalta, mutta ne pitää aina suhteuttaa. Sama kuin, niin kuin jos tuota osinkotuottoa katsoo, niin pitäisi melkeinpa aina suhteuttaa myös osingonjakosuhteeseen, suhteeseen että se on kestävällä tasolla, että mm -hmm. sitten on näitä tilanteita, missä joku jakaa 150 prosenttia tuloksesta, eli yli tuloksen mm -hmm. vielä vanhaa kassaa pois osinkoina, että on niin kuin hyvä. Ja siis otetaan Osinko. velkaa, jotta voidaan maksaa vanhoista niin. tuloksista osinkoa. Niin kyllä. Niin, joo, ja toi on kyllä kauhean, jos on semmoinen ohjeistus, että on joku niinku vaikka kasvava tuota tai joku tämmöinen mm. ja sitten on niinku pakko maksaa enemmän osinkoa kuin mihin sillä yhtiöllä on niinku varaa. Mun mielestä on aina jotenkin hirveän huono politiikka. Että. Ohjeistuksen voi aina muuttaa. Niin, niin, niin ja voi, ja voikin, mutta mitä se tekee? Hallitus se ei, saa, ei saa, ei tota, ehdottaa ja yhtiökokous ei saa hyväksyä sellaista jakopolitiikkaa, joka vaarantaa tai osingonjako, joka vaarantaa sen yhtiön tulevaisuuden. Eikö näitä näytä ihan sikana? Niin, sitä musta... käytännössä sillä lailla, että hallitukset oikeasti aina miettii just tuolta kantilta. Musta tuntuu, että jos sen ohjeistuksen tuossa kohtaa muuttaa, niin saattaa olla, että osinkosijoittajat karkaa siinä kohtaa ja kurssi droppaa. Ja eihän sitä kuitenkaan hallitus halua, niin eikö tuo vähän kinkkinen tilanne? Mikähän firma se oli, kun kaksi vuotta sitten luokkaa muutti niiden osingonjakopolitiikkaa ja kurssi ja, ja eli kun kiristettiin osinkoa, ei makseta enää niin paljon ulos ja kurssi lähti vähän dyykkaan ja sitten, vai nousi, jompikumpi. Aha. Ja sitten, ja sitten tavissijoittajat oli niin kuin ihan näreissään, että niin tämä on nyt ihan paskaa, että mm. niin kuin, meidän osinkoa leikataan. Sitten kun me juttelin salkunhoitajien ja ammattisijoittajien kanssa, niin oli se, että jes, vihdoinkin investoidaan johonkin ja. tulevaan. Mm, kyllä. <laughs> niin, koska jos tavallaan on aina X määrä rahaa ja mm. sun pitää päättää, mihin sä käytät sen ja sanat sen osinkona omistajille, niin sitten se on pois kaikesta muusta. Mm. Mutta toi teemun aikaisin pointti oli kyllä tosi hyvä, että sä et voi ottaa vain yhtä tunnuslukua ja olla silleen, tämä on se, miten mä sijoitan. Me by the way tehtiin kästiät keskiväliin, kannattaa käydä kästiät keskivälisarja Heikin kanssa, että miksi sun lempitunnusluku on huono ja sitten tulee toinen jakso tässä varmaan lähiviikkoina, niin Just tästä aiheesta. Kyllä. Sitten vielä viimeinen graafi ennen kuin kysytään klassikko kysymys, joka sulta on jo kaksi kertaa kysytty mutta nyt päivitettynä, niin kumpia rahastomalleja tällä hetkellä käytät, on tässä dian nimi, ja täällä on nyt luokiteltu rahastot niin kuin vain passiivisiin indeksirahastoihin, eli missä ei ole sit hallinnointikuluja, sitten on sekä tällaiset indeksirahastot että aktiivisesti hallinnoidut, ja sitten on vaan aktiivisesti hallinnoidut rahastot, eli sulla on joku salkunhoitaja, mutta maksat kuluja siitä, ja sitten no jotkut ei osannut sanoa näköjään, että kumpi rahastoja omistaa, myös kaikilla ei rahastoja olekaan tietysti, niin aika hyvältä mun silmään näyttää, eli noi indeksirahastot on, onko ne, hetkinen, alle 30-pistin, no, no, joo alle 30 suosiossa eniten, mutta niin kuin vähän vanhemmat sitten, niin suosii edelleen niin kuin noita aktiivisesti hallittuja rahastoja myöskin. Niin tässä, tässä on ihan hyvää käännettä tapahtumassa. Sä varmasti, Viktor, meidän kanssa samaa mieltä, että indeksirahastot on aina se parempi juttu kuitenkin. Se riippuu. Tässäkään no, ei miss, ole mitään yhtä yksiselitteistä vastausta. No, ensinnäkin mun mielestä se on fantastista, että Martin Paasin ja Paasaukset-rahapodissa on, on mennyt nuorille perille. Matalakuluset indeksirahastot, se on niinku paras tie aloittaa ja oikeasti tie voittoon. Öö, sit se, mitä osakesäästäjät on aikaisemmin kritisoinut, niin on piiloindeksoidut rahastot. Eli käytännössä jos ostat jotain Suomen rahastoa tai Jenkkirahastoa, mutta sit se on kuitenkin, sitä markkinoidaan vähän niin kuin aktiivisella salkunhoidolla. Meillä on niin hyvät asiantuntijat, että me tiedetään, mitä me tehdään vähän paremmin kuin kaikki muut. Ja mm. maksat meille 2 prosenttia vuodessa hallinnointipalkkiota, niin kaikki hoituu hyvin. Ja sitten tosiasiallisesti siellä se on käytännössä vain kopioitu indeksirahasto. Mm. Niin tämmöinen ei on niin järkevää. Kyllä. Sitten jos on on niin aidosti aktiivinen, eli se lähtee hakemaan sitä tuota, poikkeamaan siitä indeksistä, ei pelkästään, että eri painoja jostain yhtiöstä, vaan nimenomaan ihan uusia yhtiöitä, joita ei ole jossain niin tietyssä indeksissä. Esimerkiksi joku aikanaan mikromarkkat tai, tai uh, pynelite Vietnamista tai niin edespäin. Niin. Sittenhän siinä alkaa olla olla syytäkin maksaa sit sille uh, rahastonhoitajalle se joku x prosenttia. Mielellään mahdollisimman vähän totta kai, koska se syö sun tulevaisuuden tuotot, jos sä maksat, maksat, sen jollekin hallinnointipalkkiona. Mm. Että ei ole taaskaan yhtä oikeita, oikeita, vastausta. Ja mä luulen, että tässä on mennyt tämä tota pelottelu, pelottelu näillä piiloindeksoinneilla tota piiloindeksoineilla perille just tälle niinku nuorelle sakille. Ja nämä ETF on niinku oikeasti huikea tuote ja minkä takia vähän iäkkäämmillä ei niitä niin hirveästi ole, niin nehän alkoi yleistyä vasta joskus hetkinen vajaa kymmenen vuotta sitten. Et ne on verrattain uusia suomalaisille tavissijoittajille. Mm. se saattaa ehkä tässä vähän näkyä. Niin johon se paha sitten siinä kohtaa, jos sulla on merkittävää varallisuutta, niin lähtee myymään nyt pois sieltä verokuoresta ja sitten tunkee johonkin toiseen, niin eihän se välttämättä, välttämättä kannattavaa ole. Eikö akateemisten tutkimusten mukaan aktiivisesti hoidetut rahastot häviä kuitenkin indekseille. Ja siis kaikki aktiiviset, Siis joo, olet oikeassa. <hä> öö, myös osakepoimijat, tämmöiset tavissijoittajat niin kuin minä, niin, niin pitkä, pitkässä aikasarjassa niin me ja ammattisijoittajat ja kaikki, niin me hävitään indeksille tai rahastot häviää indeksille. Ja se johtuu siitä, että – sitä indeksiä on hirveän vaikea voittaa loppupeleissä pitkässä juoksussa, koska sulla on aina ne kulut, hallinnointikulut, ne, ne syö niinku sen ylituoton, mahdollisen ylituoton pois. Ja meillä on tosi harvassa, muistaakseni se on vain joku niin luokkaa alle 10 prosenttia salkunhoitajista, jotka niinku pitkällä pitkällä aikajänteellä sattuu voittaa markkinaa. Ja Joo. niilläkin on huonoja vuosia. Eihän ne joka vuosi voita. Kyllä. Salkuhoitajilla on vielä ekstra vaikeuksia siinä, että niillä on tämä niin kuin massapako ja kaikki muut. Kun se Joo. paniikki tulee, niin sun on pakko myydä suomistuksia ja sitten sun on pakko katsoa vaan isoimpia yhtiöitä tai sitten sä oot rajattu keskisuuriin yhtiöihin hmm. ja sitten sulla on joku tietty markkina. Ja siinä on tosi paljon kaikki tällaisia Niinku säädöksiä, minkä mm. puitteissa sun täytyy pelata. Esimerkiksi jenkithän on tunnettu mm. myös tällaisesta kulttuurista, että salkuhoitajiahan haukutaan, niille saatetaan antaa potkuja ainakin ennen. ennen Peter Lynch puhui tästä paljon, mä en tietysti tiedä, että onko se nykyään vähän muuttunut, mutta sä saatat saada mm. jo niinku etukäteen niin paljon kuraa niskaa, että sun on pakko ostaa vain niitä kansan suosiossa olevia osakkeita, koska jos sä meet sinne roskakoriin, niin sut saatetaan heittää vaan menee sieltä niinku mm. hetkellisen niin huonon tuoton seurauksena. Mm. Niin, se voi olla just näin, että mm. sun pitäisi niin kuin salkunhoitajana keikuttaa venettä ilman, että sä keikutat liikaa venettä. Niin. <lantaa> <lantaa> Joo, ei ole mikään, mikään, helppo tasapaino varmaan. Niin kuin Poiketa indeksistä, kun hän ei ihan liikaa poikkea. Niin, niin, just <lantaa> tille, että asiat omalla tavallaan, mutta kuitenkaan ihan liian omalla tavallaan. Niin <lantaa> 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 No, yksi, yksi juttu, mikä tuolta vaan pistää mulle silmään, niin on, että 10 prosenttia yli 60-vuotiaista ei osaa sanoa, että mitä, minkälaisia rahastoja niillä on. Niin miten, miten tämä on niin kuin mahdollista, että, että se on noin suuri porukka ihan sille kujalla? Että eikö nyt niin osake-säästöjen pitäisi yrittää vähän kouluttaa niin kuin jäseniä myös tästä? Joo, se voi olla, että nämä on... Tota, varallisuudenhoidon piirissä, et, et käytännössä tai private bankingin piirissä ja siellä mm. sä oot antanut täyden valtakirjan sun niin kuin, ö, joka sitten on ostanut sulle joitakin rahastoja tai niin edespäin. Tai sitten sä et vaan oikeasti tiedä, että sulla on ollut tosi hyvä myyjä niin siinä deskillä ja sitten sä oot, joo joo, laitetaan vaan. Jee. Ota siltä ja siltä tililtä. Ja, sitten Sä yks, et, et, tiedä, mitä sä ostat. Joku hoitaa niin tämmöistä niin rikkaiden eläkeläisten rahaa sieltä, ja niin. ne vaan taas sen siellä porskuttaa siellä taustalla. Niin. Tai sitten se voi olla, että, että, ne on siinä hetkessä tiennyt, mutta nyt ne ei enää ole ihan täysin varmoja. Että. Mm. Joo, joo. Kyllä. Sitten meillä on, koska jakso alkaa loppua, niin viimeinen kysymys ja sä oot nyt kolmatta kertaa vastaamassa tähän, eli klassikko kysymys, mielipide kryptovaluutat, niin onko muuttunut? Heitä jotain Onko jotain uutta raflaavaa esimerkkiä tähän meille antaa tälle päivälle? No, nythän tuli taas, taas tuotta, tupaan kryptoille ihan Suomen maasta ja Suomen maalta oli tämä joku säilyttäjäyhteisö, joka oli sit ilmeisesti lainannut niitä eteenpäin tai jotain ja sitten oli, tai luvannut korkoa tai jotain aika poskettomin määriä ja sitten on miljoonia euroja sitten arvosta kryptoja kadonnut sit suomalaisten lompakoista ja Ja sit, äh, Virossa oli, mä luin otsikkotasolla tuossa viikko pari sitten, sitten niin oli tämmöinen tota, aika tyylipuhdas niin kryptoscammi. kryptoskämmi ja siellä oli joku saksalainen yksityishenkilö, oliko se niin luokkaa neljä miljoonaa tai jotain vastaavaa, laittanut niin tähän niin krypto kryptostartup joku himmeli ja rahat on lähtenyt sillä si Sinisivu, niin kuin ja jos haluat perustaa jonkun kryptoskämmin, niin Viro on se luvattu maa, koska siellä on e-kansalaisuus ja tuota, helppo perustaa yrityksiä ja niin edespäin. Että se on niin kryptoskämmien luvattu maa. Eli No eli tähän jaksoon me saatiin sulta suositus, <hierroth> eli, <hierroth> ö, nyt kaikki <hierroth> perustakaa joku kryptoskämmi, niin. Viktor ainakin tukee sitä teesiä. Onko tämä Tällö... Suomen osakesäästöjen toimitusehtävä virallinen kantaminen? Oh, herjää, <tämmä> herjää, Kyllä. Hei, kiitos Viktor, että sä tulit meidän vieraaksi. Me käsiteltiin tänään vähän suomalaisten sijoittamista ja Joo, epäsijoittamista, eli se, mikä pitää meidät köyhän. Tällä Täällä vielä Viktor. Kiitos Yks. Viktor teidän palveluksessanne jatkossakin. Tuolta voi soitella Viktorille ja kysyä. <tämmä> Todistettavasti tai vaikka, minullakin niin. on ollut joskus ollut puku päällä. Kyllä. Niin. Joo. Ki joo kiitos, kiitos munkin puolesta, niin kuin teemme tässä kohtaa saanut. Oli tosi kiva saada se tänne taas Annestinko jälleen me kerran. Kassi, Ei annettu vielä. No mua. niin, hei. Ah, kiitos. Joo, tosi me hieno. Meidän piti kyllä antaa se silloin. Viimeksi, kun käytiin dinnerillä, niin sanoit meille kangaskassi, niin nyt on meidän vuorossa. Tosi hieno, tos kiitos. Me itse asiassa tässä on vielä, vielä tuota... Teille, teille vielä No niin, niin. Ai, nuorten osakesäästäjien kangaskassi. No niin, me ollaan yes. vielä nuoria osakesäästäjiä. Joo. No niin, ja tuota, jos, jos kiinnostaa, että mitä, mitkä on niin kuin hyviä yhtiöitä ja tunnusluvut ja kaikki ja niin edespäin ja oppii lisää, niin täällä niin kuin viisas rahalehti, meidän jäsenlehti tulee kahdeksan kertaa vuodessa, niin täältä mm. saa oikeasti niin kuin rahan arvosta informaatiota eri yrityksistä ja rahastoista mm. ja niin edespäin. Ja täällä keski on tosi hieno – Hieno tota, mainos kohti ylituottua risteilyt tuossa tota, lokakuussa ja siellähän on ö, sijoituskästin kundit pitämässä erään slotin. Tota, ö, mikä se teidän aihe olikaan, että miten opi käytetään moderneja työvälineitä ja sosiaalista mediaa ja vastaavaa niin kuin oppimiseen? – Just näin, Jotain. meillä on päin, vielä työ, työmaa edessä tuon saralta, mutta tulkaa mukaan ja – oikeasti. Kannattaa liittyä Suomen osakesäästä, ei pääsette mukaan yhteisöön. Todella, ja ne siis ei maksa oikeastaan juuri mitään. Ja ne eduthan saa takaisin sitten sun muissa Premiumit, totta kai paljon halvempi. Ja meillä oli Arnin kello tulossa arvontaa, kymmenen sijoituskästin kangaskassi ja, ja lounas, oliko se kahdelle meidän kolmen kanssa, joten laittakaa koodi sijoituskästi tai sijoituskasti molemmat, menee läpi, niin kampanjakoodi kohdasta. Mutta ei siinä sen enempää. Niin. Kiitos Viktor ja kiitos kuuntelijat ja katsojat, että jaksoitte katsoja kuunnella tänne asti. Ja suurin osa teistä YouTubessa ei jostain syystä tilaa meidän kanavaa, vaikka kuuntelette ja katsotte näitä videoita. Joten jos te kuulutte tähän enemmistöön, niin klikatkaa tilannappia. Viktor, kai sä meidän kanavaa. Heti tämän jälkeen. Ai Ei vitsi. Et on Mitä? Vielä. Come on. Come on. No, no, no mut Viktor tilaa tämän jälkeen ja tilatkaa tekin. Suuri kiitos ja kiitos. me nähdään ja ensi kerralla. Se so, moro. moro. Mut semmoisen mä sanoin, että mä tilaan teitä Spotifyssa Oi. ja tuossa Google podcastissa, mikä Ai se on. Ai molemmissa. Ai vitsi.